Pelastakaa lapset on valikoitunut meidän joululahja-äänestyksessä, hyväntekeväisyysäänestyksessä useamman kerran voittajaksi. Ja henkilökunta on ollut tosi iloinen ja onnellinen siitä, että kohde on osunut nappiin. Joulun aika on ollut hirveän kivaa aikaa kertoa henkilöstölle ja sidosryhmille asiakkaille siitä, että Pelastakaa lasten työ on tärkeää ja nuorten auttaminen ja tukeminen on äärimmäisen hyvää työtä. Me käytettiin paljon sitä viestintäpakettia, siinä oli erittäin kivat kuvat. Käytettiin sekä ulkoisissa medioissa viestinnässä että sisäisessä viestinnässä henkilöstö- ja työyhteisön sisällä. Se kasvaa kyllä korkoa, kun lapsia ja nuoria sijoittaa.